Nillenallen kalaretki. Olipa kerran iso, ruskea karhu nimeltään Nillenalle. Se asui luolassa rouvansa kanssa. Eräänä päivänä karhurouva sanoi, lähdepäs ukkoseni purolle hankkimaan meille vähän kalaa päivälliseksi. Mutta varo mehiläisiä, jotka asuvat vanhan puun kolossa. Muista, mitä sinulle tässä taannoin tapahtui. Ja karhurouva sytytti tulen lieteen ja otti paistinpannun esille. Sillä aikaa Nillenalle lähti löntystelemään polkua, joka johti puron rantaan. Eikä se piitannut mehiläisistä lainkaan. Mutta kuinka ollakaan? Nillen askeleet johtivat suoraa päätä, juuri sen puun luo, jossa mehiläiset asuivat. Ja Nillenalle tunsi hunajan tuoksua, ja mitä lähemmäksi se tuli, sitä makeammalta tuoksu tuntui. Eikä se millään voinut olla työntämättä tassuaan koloon. Voi, kuinka suuri hunajakakku siellä oli. Mutta silloin mehiläiset suuttuivat. Pilvenä ne lensivät ulos mehiläispesästä ja ne surisivat ja pörisivät kuin lentokoneet. Ulvoen Nillenalle juoksi tiehensä niin nopeaa kuin vain pääsi. Puron luokse saavuttuaan se pulahti suin päin veteen. Vesi oli kylmää, mutta sinne sen oli jäätävä. Vain nenän päänsä se uskalsi työntää vedenpinnan yläpuolelle. Ankerias kutitti sitä jalkapohjaan, mutta se ei uskaltanut liikahtaakaan. Ja mehiläiset pörräsivät ympäriinsä etsien karhua. Ne tulivat teänä parvena ja pistelivät sitä nenään, minkä ehtivät. Ui, valitti Nille. Kun mehiläiset vihdoin ja viimein olivat lähteneet tiehensä, Nillenalle kömpi ylös vedestä ja juoksi rannalla olevaan luolaan. Ja siellä se kyyrötti kauan läpimärkänä ja vilusta väristen yksin pimeässä. Ja sen nenäraukka paisui paisumistaan. Viimein Nillenalle sentään hiippaili ulos luolasta. Se kurkisti varovaisesti oikealle ja vasemmalle, mutta mehiläisiä ei enää näkynyt. Silloin se vasta muisti, että se oli oikeastaan lähtenyt kalastamaan. Se kumartui tarkastelemaan vettä ja näkikin kiven kätkössä ison lohen. Nille mäiskäytti sitä tassullaan ja sai sen kiinni. Se oli taitavasti tehty, eikös ollutkin? Ja kun Nille tuli kotiin, se oli jälleen hyvällä tuulella. Niin hyvällä tuulella, että ihan halasi rouvansa ja muiskasi suukon tämän kumpaisellekin korvalle. Karhurouva hämmästyi aika lailla ja ajatteli, nyt tuo ukkoveitikka on tehnyt taas jotakin hassua. Ei se muuten tuolla tavalla suukottelisi. Ja kun Eukko sitten näki ukkonsa nenään, niin se heti ymmärsi, mitä oli tapahtunut. Sinä olet taas ollut mehiläispesällä hunajavarkaissa, se sanoi ankarasti. Mutta, koska se oli hyvin kiltti karhurouva, se antoi ukolleen anteeksi ja sitoi sen kuonoon kääreen. Sitten karhurouva paistoi lohen ja Nillelle se antoi suurimmat palat. Se oli paras kala, minkä milloinkaan olen syönyt, huokaisi Nillenalle tyytyväisenä. Ja vaikka hunaja olisikin maistunut hyvältä jälkiruuaksi, Nillenalle päätti tästä lähtien jättää mehiläispesät rauhaan. Ja tämä satu oli vanhasta
kirjasta